Vertaisryhmämalli on ehkäisevää väkivaltatyötä. Se tarkoittaa sitä, että malli pyrkii lisäämään omaishoitajien hyvinvointia ja jaksamista, jotta väkivaltaa tai kaltoinkohtelua ei tapahtuisi. Väkivallan sanoittaminen kohderyhmälle ymmärrettävästi, mutta ei syyllistävästi, on keskeistä. Inhimillinen näkökulma ohjaa kaikkea työskentelyä. Väkivaltaiset teot tuomitaan mutta ei koskaan ihmistä. Kaltoinkohteluksi tai väkivallaksi kutsutaan omaishoitosuhteessa käytöstä, joka on pelottavaa, loukkaavaa tai vahingoittavaa. Kyseessä voi olla tahallinen, mutta myös tahaton toiminta, esimerkiksi omaishoitajan osaamattomuudesta tai uupumuksesta johtuva hoidon laiminlyönti. Useimmiten taustalla on omaishoitajan kokema pitkäkestoinen väsyminen, stressi, uupumus ja torjutut tunteet. Väkivaltaa ei ole vain fyysinen väkivalta, kuten lyöminen, vaan myös esimerkiksi huutaminen ja tiuskiminen. Väkivalta voi kohdistua myös itseen, jolloin se näyttäytyy esimerkiksi äärimmäisenä armottomuutena, itsensä sättimisenä tai vaikeutena sallia itselleen lepoa tai mielihyvää. Jokainen hermostuu ja vihastuu joskus, eikä kiellettyjä tunteita ole. Jos tilanteet kuitenkin ovat toistuvia ja ne aiheuttavat häpeää, syyllisyyttä ja haasteita omaishoitosuhteeseen, on syytä hakea apua. Omaishoitajuus on usein sekä fyysisesti että henkisesti kuormittavaa. Läheisen hoitaminen herättää voimakkaita ja ristiriitaisia tunteita. Vaikka päällimmäisenä tunteena on rakkaus ja hellyys, moni kokee samanaikaisesti myös vihaa sekä avuttomuuden tunteita. Voi olla vaikeaa hyväksyä muutokset rakkaan ihmisen käytöksessä ja toimintakyvyssä ja kantaa yksin hoitovastuuta. Kaltoinkohtelun riskitekijät eivät rajoitu vain yksilöön eli omaishoitajaan ja hoidettavaan läheiseen, vaan myös heidän väliseen suhteeseensa sekä rakenteellisiin, yhteiskunnallisiin ja kulttuurisiin tekijöihin. Rakenteellisia, yhteiskunnallisia ja kulttuurisia väkivaltaa ja kaltoinkohtelua mahdollistavia tekijöitä ovat muun mm. muassa tarvittavien palveluiden puute, ikäsyrjintä sekä ikääntymiseen liittyvät negatiiviset uskomukset ja asenteet. Omaishoitajan ja hoidettavan läheisen suhteeseen liittyviä riskitekijöitä ovat aiemmat suhteen ongelmat, Kuten parisuhde tai perheväkivalta, emotionaalinen riippuvuus, omaishoitajan oman ajan ja tilan puute sekä suhdetta rasittavat taloudelliset ongelmat. Omaishoitajaa koskevia riskitekijöitä ovat uupuminen, tiedon ja osaamisen puute hoitotehtäviin nähden, mielenterveys- ja päihdeongelmat sekä sosiaalisen tuen puute. Hoidettavan läheisen kohdalla riskiä kaltoinkohdelluksi tulemiselle nostavat haasteellinen käytös, päihdeongelmat, korkea ikä ja vakavat pitkäaikaiset terveysongelmat. Riskitekijöiden olemassaolo ei vielä tarkoita, että väkivaltaa tai kaltoinkohtelua tapahtuu, mutta ne antavat omaishoitajia kohtaavalle ammattilaiselle ja omaishoitajalle itselleen tärkeää signaalia omaishoitajan hyvinvoinnin tukemisen tarpeesta. Tunnevoimavarasi vertaisryhmämallin keskiössä ovat omien tarpeiden ja tunteiden tunnistaminen, tunnesäätely, rajojen asettaminen sekä voimavarat eli teemat, joiden pohtimisesta hyötyy kuka tahansa läheistään hoitava henkilö. Työskentelyn tavoite on omaishoitajan itsetuntemuksen lisääminen. Vaikka omat tarpeet, tunteet ja rajat olisivat olleet hukassa vuosikymmeniä, Alkavat ne vähitellen hahmottua vertaisryhmän tarjoaman peilin kautta. Samalla mahdollistuu kokemus siitä, ettei olekaan ajatuksineen ja tunteineen yksin. Kun pysähdymme itsemme äärelle, tunnistamme ja pidämme huolta myös omista tarpeistamme ja sallimme haastavatkin tunteemme, hyvinvointimme ja jaksamisemme arjessa parantuu. Kaiken käytöksemme taustalla on jokin tunne, joka pohjaa johonkin inhimilliseen tarpeeseen. Tunne on keho-mieli kokonaisuudessamme viesti jostakin tarpeesta, joka joko on tyydyttynyt tai ei ole tyydyttynyt. Tunne ei siis itsessään ole hyvä eikä paha, vaan kaikilla on tarkoituksensa käyttäytymisemme säätelyssä. Tunneketjujen päässä olevien inhimillisten tarpeiden tunnistaminen ja sanoittaminen tekee tunnereaktioista ymmärrettäviä niin itsellemme kuin muillekin. Inhimillisiä tarpeitamme ovat muun muassa lepo, turvallisuus, luottamus, hyväksytyksi ja kuulluksi tuleminen sekä ilo. Jos esimerkiksi tarpeemme hyväksytyksi tulemiseen ei tyydyty, voi esiin nousta tunteena häpeä tai suru. Usein jo lapsuudessa omaksumamme käytösmallit määrittävät, kuinka käyttäydymme hankalalta tuntuvan tunteen ohjaamana. Itsetuntemustyöskentely vertaisryhmässä vaatii siis myös peilausta omaan elämänhistoriaamme, johon monet tapamme ajatella, tuntea ja tehdä ympäröivästä maailmasta tulkintoja pohjautuvat. Tunteita voi olla monia samaan aikaan. Nopeimmin syttyvä – tai voimakkaimmin koettu tunne ei välttämättä ole se olennaisin. Toisinaan meidän voi olla hankalaa tunnistaa tai sietää jotakin tunnetta, jolloin se muuntautuu toiseksi tuntemuksemme tai tulkintamme seurauksena. Yleisesti haastavaksi koettu tunne on aggressio, joka on syytä erottaa väkivallasta ja kaltoinkohtelusta. Aggressio on tunne, kun taas väkivalta on hallitsemattomasta aggressiosta mahdollisesti seuraava teko. Aggression taustalla ja samaan aikaan voi olla myös muita tunteita, kuten häpeää, pelkoa, avuttomuutta tai ahdistusta. Tällöin aggressio on usein toissijainen, alkuperäisestä tunteesta tai siitä seuraavasta ajatusketjusta seuraava tunne. On tärkeää muistaa, että haastavista tunteista huolimatta on aina mahdollista toimia niin, ettei mitään toista tai itseä satuttavaa tapahdu. Aggressio on itsessään tarvittava tunne ja voimavara. Se antaa ihmiselle uskoa itseen, uskallusta pitää puoliaan ja puolustaa arvojaan ja rajojaan. Aggressio on tunnettua tärkeän viestin. Nyt ei kaikki ole kohdillaan, jokin tuntuu pahalta tai ei ole oikein. Aggressio auttaa meitä siis suuntaamaan poispäin asioista, jotka eivät ole linjassa hyvinvointimme kanssa. Vasta toiminta määrittää, onnistuuko ihminen hyödyntämään aggressiota rakentavalla vai tuhoavalla tavalla. Kun rajojamme rikotaan ja meitä loukataan, meillä on vastuu pitää puoliamme. Jos emme tunnista tunteitamme ja otan niistä vastuuta, aggressio voi kääntyä tuhovoimaksi, eli väkivallaksi itseä tai muita kohtaan. Myös ryhmän ohjaajan on hyvä ammatillisen itsetuntemuksen näkökulmasta pohtia, kuinka sietää ja uskaltaa kohdata erilaisia tunteita itsessään ja muissa, miten toimii vihan vallassa, ja minkälaista väkivaltaa on itse kohdannut ja käyttänyt. Näin ohjaaja pystyy kohtaamaan ryhmäläisissä prosessin aikana heräävät hankalatkin tunteet ja olemaan ihmisenä ihmiselle.